Bodegasin Bianchi, argentiinalainen punkku, erityisesti juustoille. Sopii kyllä paljon muuhunkin. Malbec. Tämä on 2016. Tosi pehmeä. Onko voimakkaan tanniinia? Kevyt mokkaisuus. Paksuhko. Mä tykkään. Tää on kyllä tosi kova. No joo. Tää on ainakin 3/5. Tää on aika tanniininen kyllä. Ehkä jopa 4/5. No joo. Tää ei todellakaan mikään paska.